Morjens! Ja tervetuloa tänne Jennan kotistudiolle. Aika paljon kysytty kysymys, sellainen, että mikä ton Jenna Vaupt-nimen taustalla on, ja tässä videolla kuulet sen. Eli mennään ajassa taaksepäin niinkin kauas, kun olin armeijassa, ja mulla oli siellä silloin, mitä ihan ensimmäisiä värinäytöllisiä puhelimia, mitä silloin kaupasta sai, niin olin ladannut siihen ton Jenna Jamesonin kuvan taustakuvaksi. Sitten mun rakas ystäväni Tunkki tuolta kotiseudulta, niin se rupesi armeijan aikana kutsua mua Alik-Jennaksi. Ja sitten tuli Kessunnapit, niin sitten Kers-Jennaksi. Sitten se Jenna jäi kummittelemaan siihen arkikieleen ja ystävät ja tuttavat, jotka tarinan tietää, niin kutsuvatkin Jennaksi tuolla kotipuolessa. Ja hyvin pian sen armeijan jälkeen sitten oltiin tuolla Alvajärvellä kuhaa kalastelemassa. Ja oli oikeastaan ensimmäiset isommat vaappuerät valmistettu. Ja piti vähän niin kuin nimi keksiä vaapulle ja ei oikein tiennyt, että mitä siihen laittaisi. Ja omaa nimeä päätin, että sitä nyt en ainakaan siihen laita. Ja sotken millään tavalla, niin Tunkki oli matkassa siellä ja Tunkki heitti kun apteekin hyllyltä, että Jenna Vaaput tietenkin. Mä ajattelin, että ei hemmetti, tietenkin Jenna Vaaput, että sitähän tässä on koko ajan höpötelty sitä Jennasta. Ja niin, saatiin Vaapuille nimi ja sitten sen jälkeen 2013 kesällä perustettiin firma nimeltä Jenna Vaaput ja sen ympärille. Tätä hypetystä nyt sitten rakennellaan ja nimi on hyvin, hyvin merkityksellinen ja rakas mulle ja tuskin tullaan koskaan luopumaan siitä. Sitten mulla on tähän loppuun teille vielä semmoinen viesti, että koska etäisyyttä on paljon ja välimatkat on pitkiä ja fyysisesti ei nähdä joka päivä, niin muistakaa se, että somes nähdään joka päivä ja kontaktit löytyy tuosta ruudusta. Me nähdään siellä. Morjens!